Glastonburyn alue Etelä-Vermontissa on ollut mystisten katoamisten ja outojen tapahtumien kohteena useiden vuosien ajan. Niin sanottu Benningtonin kolmio on alue, joka sijaitsee Vermontin lounaiskulmassa Yhdysvalloissa. Se on tunnettu siitä, että se on lukuisten salaperäisten katoamisten paikka, jotka ovat hämmentäneet ihmisiä vuosikymmeniä. Kolmio on karkeasti rajattu Glastonbury, Woodfordin ja Benningtonin kaupunkeihin, ja sen pinta-ala on noin 104 kilometriä. Useita ihmisiä on kadonnut tältä alueelta jälkiä jättämättä, mikä on johtanut villiin spekulaatioihin siitä, mikä voisi olla salaperäisten katoamisten takana. Glastonbury ja sen läheinen Somersetin kylä olivat entisiä metsänhakkuu- ja teollisuuskaupunkeja, jotka kukoistivat aikaisempina vuosina, mutta romahtivat 1800-luvun loppua kohti. Molempia pidetään nyt aavekaupunkeina, koska osavaltion lainsäätäjä ei sisällyttänyt niitä vuonna 1937. Lisäksi on raportoitu oudoista valoista taivaalla, oudoista olennoista ja jopa haamuliftareista, jotka ovat sitten lisänneet Benningtonin kolmion vietystä. Uskotaan, että tämä alue on monien ratkaisemattomien mysteerien ja selittämättömien katoamisten paikka, ja että täällä tapahtuneet tapahtumat voivat liittyä johonkin pimeään yliluonnolliseen voimaan. Ensimmäinen katoaminen tapahtui 12. marraskuuta 1943, kun 74-vuotias Midi Rivers katosi metsästäessään Long Trail Roadin ja Vermont Road 9 läheisyydessä. Midi oli viikonloppuna metsästysmatkalla neljän muun metsästäjän kanssa, ja he olivat suuntaneet ylös vuorille. Aamulla 12. marraskuuta 1945 Midie ja hänen vävynsä Joe Lawson kävelivät yhdessä ennen kuin saavuttivat tienhaaran. Midi ja Joe erosivat täällä Midien kertoessa Joelle, että hän menee käymään lyhyen matkan päähän, ennen kuin hän liittyisi heidän kanssaan leirille lounalle. Kun kello löi 3 päivällä eikä Midie saapunut takaisin, metsästäjäryhmä ryhtyi etsimään ennen kuin ottivat yhteyttä viranomaisiin. Laaja etsintä suoritettiin, mutta ainoa löydetty todiste oli yksittäinen kiväärin patruuna, joka löydettiin purosta. Spekulaatioiden mukaan Midie oli kumartanut ja patruuna pudonnut hänen taskustaan veteen. Midie oli kokenut ulkoilumies, joka tunsi paikalliseen alueen. Kahdeksantoistavuotias Paula Jean Welden katosi 1. joulukuuta 1946. Paula, toisen vuoden opiskelija Bennington Collegessa, oli lähtenyt vaellukselle Long Trailille. Hän oli vanhin neljästä lapsesta ja ensimmäinen, joka meni yliopistoon. Paula opiskeli taidetta. Hän työskenteli myös osa-aikaisena tarjoilijana kampuksen ruokasalissa ja hän harrasti pyöräilyä, patikointia, uimista ja tanssimista. Kukaan ei kuitenkaan ymmärrä, miksi Paula meni metsään yksin, ilman tarvikkeita tai takkia, nopeasti lähestyvänä Vermontin talviyönä. Joulukuun ensimmäisenä päivänä 1946 Paula lopetti työvuoronsa Bennington Collegen ruokasalissa. Vaihtoi asuntolassaan kävelyvaatteisiin ja liftasi polulle. Kun hänet nähtiin polulla, auringonlasku lähestyi nopeasti, eikä hänellä ollut ruokaa, vettä tai takkia. Hänet nähtiin viimeksi polulla kello 16.00, eikä häntä ole nähty sen jälkeen. Hänet ilmoitettiin kadonneeksi seuraavana päivänä, kun hän ei ilmestynyt tunnille aikataulun mukaisesti. Vapaaehtoiset lähetettiin välittömästi etsimään häntä polulle, mutta Paulasta ei ollut merkkejä. Paikalliset arvelivat, että Paula oli käyttänyt polkua tekosyynä paeta ja aloittaa uuden elämän miehen kanssa
tai että hän kaatui, löi päänsä ja vaelsi pois polulta saatuaan muistin menetyksen. James E. Tedford, veteraani, katosi väitetysti 1. joulukuuta 1949, 3 vuotta sen jälkeen, kun Paula nähtiin viimeksi. James Bennington Soldiers Homen asukas oli ollut St. Albansissa vierailemassa sukulaisten luona, ja hänet saatettiin paikalliselle linja-autoasemalle, joka oli viimeinen paikka, jossa hänet nähtiin. Silminnäkijöiden mukaan James nousi bussiin ja oli vielä kyydissä viimeisellä pysäkillä ennen saapumistaan Benningtoniin. Jonnekin viimeisen pysäkin ja Benningtonin välissä hän katosi. Hänen tavaransa olivat edelleen tavaratelineessä ja bussiaikataululappu oli hänen istumapaikalla. Hänet ilmoitettiin kadonneeksi noin viikkoa myöhemmin. Kahdestoista lokakuuta 1950 Paul Jepson, 8-vuotias, oli ollut äidinsä mukana töissä. Hän jätti poikaansa ilman valvontaa noin tunniksi ruokkiessaan sikoja. Kun hän palasi, hänen poikaansa ei näkynyt missään. Etsintäryhmä perustettiin etsimään lasta. Mitään ei koskaan löydetty, vaikka Paulilla oli yllään kirkkaan punainen takki, jonka olisi pitänyt tehdä hänestä näkyvämmän. Tarinan mukaan verikoirat jäljitti pojan paikalliselle valtatielle, jonne paikallisen legendan mukaan Paul oli kadonnut 4 vuotta aiemmin. Kahdeskymmeneskahdeksas lokakuuta 1950, 16 päivää Paulin katomisen jälkeen, 53-vuotias Frieda Langer ja hänen serkkunsa Herbert Elsner lähtivät perheen leirintäalueelta Somersetin Tekojärven lähellä lähteäkseen vaellukselle. Matkan aikana Frieda liukastui ja putosi puroon. Hän kertoi Herbertille, että jos tämä jatkaisi matkaa, hän menisi takaisin leirintäalueelle, vaihtaisi vaatteet ja odottaisi Herbertia siellä. Herbert palasi leirintäalueelle ja huomasi, että Frieda Langer ei ollut palannut ja ettei kukaan ollut nähnyt häntä sen jälkeen, kun he olivat lähteneet. Seuraavien 2 viikon aikana suoritettiin 5 etsintää, joihin osallistui lentokoneita, helikoptereita ja jopa 300 etsijää. Friedasta ei löytynyt jälkeäkään etsinnöissä. 12. toukokuuta 1951 Frieda Langerin ruumis löydettiin 3,5 mailin päässä leirintäalueelta Deerfield-joen itähaaralta, alueelta, josta oli etsitty vain kevyesti 7 kuukautta aiemmin. Kuolin syytä ei voitu määrittää hänen jäänteidensä kunnon vuoksi. Teorioita siitä, mikä voisi olla näiden salaperäisten katomisten takana, on runsaasti, mutta konkreettista vastausta ei ole vielä löydetty. Yksi suosituimmista teorioista liittyy paranormaaliin toimintaan, ja monet uskovat katomisten olevan muukalaisten tai jokin muun yliluonnollisen voiman työtä. Jotkut ovat jopa ehdottaneet, että katomiset johtuivat aikavärityksestä tai ulottuvuuksien välisestä portaalista. Muut teoriat viittaavat siihen, että katomiset johtuivat hallituksen salaisesta kokeilusta, tai että alueella asuu jonkinlainen salainen kultti tai ryhmä. Jotkut ovat jopa ehdottaneet, että katoamiset liittyvät okkultismiin tai johonkin henkiseen voimaan. Oli syy mikä tahansa, totuus on mysteeri tähän päivään asti. On kiehtovaa pohtia monia mahdollisia selityksiä, jotka voisivat selittää tämän selittämättömän ilmiön ja saa sinut miettimään, mikä voisi olla syynä.
Yksi mahdollisuus on, että katoamiset johtuivat ympäristötekijöiden yhdistelmästä, kuten tiheästä metsästä, karuista maastoista ja alueen syrjäisyydestä. Tämä voi vaikeuttaa ihmisten avun saamista tai jopa ulospääsyä alueelta. Toinen mahdollinen selitys voisi olla, että osa katoamisista johtui eläinten hyökkäyksistä tai muusta väkivallasta. On mahdollista, että villieläimet hyökkäsivät yksilöiden kimppuun. Koska alue on niin syrjäinen ja eristäytynyt, on mahdollista, että nämä hyökkäykset ja mahdolliset rikokset jäivät huomaamatta ja raportoimatta. Vaikka tämän tyyppinen selitys on erittäin spekulatiivista, se saattaa selittää, miksi niin monet ihmiset ovat kadonneet samalla alueella. Penningtonin kolmiosta on tullut mysteerin ja juonittelun lähde monille viime vuosikymmeninä. Vaikka katoamisten selittämiseen on ehdotettu lukuisia teorioita, lopullista vastausta tapahtuneeseen ei ole vieläkään. On mahdollista, että pelissä on yhdistelmä luonnollisia, yliluonnollisia ja inhimillisiä syitä. Loppujen lopuksi Penningtonin kolmio on yksi aikamme suurimmista ratkaisemattomista mysteereistä. Toivottavasti voimme jonakin päivänä paljastaa totuuden näiden outojen katoamisten taustalla lisätutkimusten avulla. Siihen asti voimme vain spekuloida, mitä Penningtonin kolmiossa todella tapahtui. Ja tässä oli tämänpäiväinen video. Kiitos tuhannesti, jos katsoit tänne saakka. Kerro ihmeessä, oletko sinä kuullut tässä tapauksesta aikaisemmin. Muista painaa seuraa-nappia ja tykkää tästä videosta ja toivottavasti me nähdään ensi videolla.